Täältä taas. Nyt on toinen päivä Guadeloupeissa. Kello on 8 ja täällä on alkanut tämmönen aika rankka sade. Me mennään tänään sille toiselle puolelle tätä saarta. Tää on niinku, vähän niinku kahdessa osassa. Nyt me ollaan siinä Basse-terressä ja me mennään sinne Grand Terre. Grand Terre, niinku ranskalaiset sanois. Etäisyydet ei oo onneksi mitään mahdottomia, mut liikenne on niin hidasta, niin siksi se niin 50 kilsaa varmaan menee joku tunti siihen. Nyt ollaan syöty aamiainen ja nyt lähdetään eikä hautausmaalle. Aamu alkaa tälleen lepposasti. Ja mennään hautausmaalle. Joo, eli nämä on tämmösiä perhehauto, että yleensä tässä lukee se perheen nimi. Sitten siinä on niinku joiskin jopa kuvia, että kenen hauta se on. Et siinä saattaa olla useampi sukupolvi. Niinku isoäiti, vanhemmat, lapset. Et kaikki on niinku haudattu tämmöiseen samaan rakennukseen. Nämä on vähän niinku tämmöisiä taloja. Ja niissä on tolleen portit, että kuka tahansa ei pääse niihin. Ja täällä on näkynyt turisteja ottamassa kans kuvia. Tää on varmaan erikoisin hautausmaa, missä mä oon itse ollut. Me ostettiin tuolta kaupasta vähän eväitä. Selvitään halvemmalla tälleen. Syödään nyt eväät ja sitten mennään etsiä surffikaupasta Kaisalle noi räpylät ja ne muut jutut, mitä tarvii, kun menee tonne snorklailemaan. Suomessa on vähän kylmää. Täällä ei ole niin kauhean kylmää. Vähän lämmin täällä on. Varmaan joku 30. Joo. Veden lämpötilakin oli ihan hyvä. Semmoinen 25 ehkä. Suuri osa turisteista täällä on ranskalaisia. Ja jos täällä haluaa käydä, niin kannattaa osata ranskaa, koska täällä voi tulla aika monessa paikassa kielimuuri. Mä osaan ranskaa silleen kohtalaisesti. Ollut muutamia ongelmia, mutta silleen saa hoidettu kaikki semmoset tärkeät jutut. Mut jos oikeesti ei osaa ollenkaan, niin sit tulee moni ongelmia sen kommunikaation kanssa. Täällä on moni, jotka ei ollenkaan puhu, tai sitten ne puhuu niin vähän, että englannista ei ole mitään hyötyä. Oh. Tilanne on se, että me ollaan jääty hautajaiskulkujen taakse. Siinä on auto, ruumisauto ja sitten sen takana tommonen kulkue sukulaisia. Joo, sit tossa on tommonen kyyhkysparvi, joka osoittaa niinku kunnioitusta lentämällä tuolle kirkon katolle ja tälle. Niissä oli se mylly. Että noihan on sähköisiä vaan.
Niin, mä en tiedä, että meneekö tuolta ylhäältä sitten joku silta tai silleen, kun siinä oli sellainen vesijuttu, että siitä ei kai. Niin. Mitä siellä piti olla siis? Siinä on semmonen merta, sit siinä on semmonen aukko. Aa. Silleen kalliossa. Niin vitsi, kun mä en tiedä, kun jotkuthan tuli tuolta ylhäältä. Mitä jos siellä tulee pimeät? Pimeä tulee silleen 5:30 jälkeen pikkuhiljaa, että se on vasta 7 aikaa. Okei. Okay. Kyllä me niin kuin ehitään. Joo, hyvä. Ihan yhtäkkiä alkoi tämmönen kaatosade. Ja Kaisan koira on kadonnut johonkin. Mulla on siko iso rakkeen. No joo. Kato. Päivän viimeisessä kohteessa on Grand Vigie, Point de la Grand Vigie. Ja Kaisa on löytänyt kissakavereita tällä hetkellä. Ne ei ole yhtä kiinnostuneet Kaisasta koko koira. Vähän on pilvet edessä, niin en tiedä näkyykö pilkistäväkin aurinko sieltä. Myrsky yllätti meidät taas. Pitää mennä ottaa suojaa. Kello on nyt jotain 6. Oliko se yli 6 jo? Täällä aurinko lähtee. Kello on 10:50. Okei, kello on siis 5:50. Ja aurinko laskee just joskus 6:30. Ja aurinko nousee joskus noin 6 ja 7 väliin kanssa. Täällä on suunnilleen 12 tuntia päivä ja yö, kun tää on kuitenkin aika lähellä päivän tasoa. Kaikissa paikoissa ja täällä alkaa tuuli yltyä varmaan 100 kohta. Mut just sopivasti ehittiin hyödyntää viimeiset valot päivästä. Nyt me lähdetään syömään mäkkiä.